on nyt lähdössä vähän ajelulle ja tämmöisellä ajeluhommalla alkaa meidän 3000 katsojan spesiaali. Se on 3200. Niin, on jo vähän yli 3000. Lunta sataa. Tämä spesiaali on semmonen, että se kertoo tämmöisestä tärkeästä päivästä. Nimittäin tänään vaihtuu USA:s valta. Niin. Ja semmoisen päivän kunniaksi me tehdään spesiaali lähetys meidän katsojien kunniaksi. Koska pitäähän se nyt olla semmoinen päivä, että se on tärkeä päivä. Tässä on kamera, millä se kuvaa. Viiä ihan ekana riistakamera. Ja sitten tämä spesiaali huipentuu erääseen suureen tapahtumaan, joka liittyy Amerikkaan. Nyt pitäisi päästä tänne umpimetsään. Ihan vääränlaiset kengät on jalassa nyt, kun kylälle oltiin menossa. Olisiko helpompi lähteä tästä näitä eläinten jälkiä? Oho! Arsi rupes katkomaan käsin metsää. Me luulen, että aika hyvä. Olisiko hyvä? Luulen. Luulemma, että olisi hyvä. Tässä ei ole semmosia oksia, mitkä ottais harhakuvia. Mikä nyt vaan tämä yltää tämä... Ympäri. Niin. No eihän se yllä noin paksun puun ympäri. Hitsi. Pitäisikö autosta käydä liina? Jätihän se 20 senttiä. Voi ei. Entäs oksaan? Mullahan olisi tuolla semmonen pikaliina. Niin, niitä pikkuliimoja. Liimoja, liinoja. Liimoa laitettu. Niin. Täällä on muuten melkoinen lumipyry tänään. Metsä on niin luminen. Joo, me kiitetään kaikkia tilaajia. Tää on hieno päivä. Hieno päivä koko maailmalle. Eli USA:ssa vaihtuu todellakin valta ja Trump jää historiaan näiltä osin. Ja tulee sitten uusi Biden, joka on suuri eläinten ystävä ja se ilahuttaa minua kovasti. No niin, nyt on siinä uusi hieno naru. Ja kyllä se nyt luulisi kuvaavan siitä. Niin, se vähän alareunaan, kun... Sinne jonnekin sinne. Joo. Jälkeen, niin katsotaan, minkälainen kaveri. No niin. Ystävä meillä siellä pyörii. Tästä minä olen kerran ojaankin tippunut, kun en pääse ylös ja auto valahti ojaa. Itse, tullaanko sieltä autoja? Ei tule. Ei, onneksi tule kettä. Voi itse. Aikamoista. Tää on jäässä tää tie. Varovasti. Lumista on maisema täällä. Lampikin on ihan jäässä. No se on hyvä, että se on jäässä, niin ei kukaan tipu jäihin. Siis silleen varmaan on kunnon jäässä. Onkohan miten liukkaat renkaat? Ei, nää on rastapihan, tää on mitään. Ai jaa.
nyt on sitten... Pimeä on jo tullut. Äkkiä se pimenee tuo ilma. Siellä kuitenkin näyttää tuota lumi lentävän, vaikka tää on melkein nuoskaa. Tätä on aika tiukka. Silläpä rupes lumi lentämään. On niin kuin näkyy, niin tosi paljon. Joo. Ei nyt ongelma, että homma sujukkaa. Ei se kesälaatu on tankissa. Ei ole kyllä viisasta, että on pakkassa, mutta niin kylmmeet on polttoaine. Niin. Me katsoin äsken tankilla, on vähän jäähetto, mutta ei kerennyt ihan täysin auttaa. Onneksi tää ei oo herkkä sammuma, kun huomioon veto häpimme, niin siinä vaiheessa kun jättää tyhjikäntti pyrimme, niin pyörii vielä kauan. Joo, niin että ei sammu. No, kyllä me saadaan nää varmaan nää lumeet. Pitäisikö minun työntää tuonne pihalle vaan pienet semmoset kolot? Tää lähtee minun kohta hevosia ottamaan sisälle, ne on varmaan märkinä siellä. Kuinka se on? Miltä se näyttää? Kammen näköistä on koko on. On kammen näköistä. Mitä kumma sinne tuokkuu? Siellä on se kiinni. Siellä on. Tuolta jätti tuohon ensimmäistä hyppiin. Joo. Miten se saadaan pois? Moottorin lämpösen varmaan jostain vasta ottaa maahan. Tämmöistä aina voi tapahtua. Mitä lentää normaali lämpössä, se oppii kohta jäähdyttää ja puhaltamaan tuota lämmintä ilmoista. Joo.
traktorin moottori. Tässä aina kevään tuota syksyllä vaihtanut aina. Ainakin rupes lentämään. Tie on kyllä niin tukossa ja lumessa, että pitäisi saada. Onhan lumeen paljoutta. Veto. Noin. Nyt Artsi varmaan lähtee kohta vetämään sitä tietä. Ja tuota, minun pitää lähteä ottamaan koirat sisälle, että päästään tuonne sisäpihan puolelle hommiin sitten. Ja siellä otan nuo hevoset ja Artsi tekee lumityöt loppuun ja sitten meillä on se loppuhuipennus. Lähettäisikö sisälle? Lähettäisikö? Lähettäpä sisälle nyt työllä, että tuonne, niin isi rupeaa tästä lumia kohta tekemään. Tulehan Tintti. Tulehan minä sisälle. Ja se on niin kävelleen vieressä. Täällä on vaan pienet polut, on niin älyttömästi lunta. Hyvä, että eteenpäin pääsee. No niin, Tintukka. Tintukka, Tintukka. Lähtee tuonne tallille. Tallille vielä sitten. Lähet tähän sisälle.
Isi siellä vaan ajaa. Otetaan se pois. No, hiukan. Hiukan. Kuruseni. Vähän kun me eteenpäin just. Otan se itse vähän ylimääräistä kaulaa. Kauran voima. Eihän se hevosista ole kiva. Täältä kiskota. Eihän se ole kiva. Katsotaan nyt. Näin se käy. Näin se käy. Me putsaan korvia vielä, jos neiti suo. No niin, tämmöstä tää on. Katsotaan kohta vähän vielä tuota auruuhommaa. Pitää tuo piikevän laskemassa välillä sisälle, kun tuli tuohon tallille, että minä tahdon sisälle. Eihän nyt ole kissalla mukava olla ulkona, eihän. Ei ole mukava kissalla. Ei ole mukava. Lasket tähän sisään. No niin, mene vaan sinne. Sinne vain. Noin. No. Joku tuli katsomaan sinne.
Siellä kuuluu jo vähän moottoriääniä, äsken kuului kilahtelu, eli kyllä se sieltä tulee. Olen tässä kotva odotellut jo. Joo. Ääni kuuluu. Mersun kone käy. Kumpi se nyt sitten on, Nuhfield vai Mersu? Kumpi se on enemmän tuommoinen traktori, jos on Mersun kone? Kyllähän se kuitenkin on Nuhfield. Nuhvi, täälläpäin sanottuna. Konemies Artsi kanavan nimi voisi olla myös Nuhvimän. Tosin tämä kanavahan kertoo yleensä Konemies Artsin elämästä, ettei se vaan mistään Nuhvista kerro. Vaan kaikenlaisesta elämään liittyvästä. Elämästä maalla. Maaseudun rauhassa, koneiden parissa. Koneiden ja eläinten. Akan kuvaamana. Jos näin voisi sanoa. Itse en pidä akkanimitystä ollenkaan pahana, kun sehän on vähän akka ja ukko täällä maalla. Se on semmoinen ihan oikeastaan vähän kunnionimi. Sieltä se nyt saapuu. Päästään tuonne sisätiloihin sitten. Se konemies lähtee tuonne sisätiloihin ekstra esittelyyn. Eikö tuo pitäisi lähteä? Kyllä tämä tässä joutaa kohti. No hyvä. Niin. Nyt on sitten tämä meidän videointimme viimeinen osuus, eli loppuhuipennus. Huipennus on tässä vieressä. En näytä vielä, kun minä selitän tässä hieman. Elikkä näiden 3000 katsojamäärän ylityksen vuoksi me julkistamme tässä aivan melkein uuden auton. Amerikkalaisen, itse asiassa maalarimestarin uusiman. Tervetuloa kotiin, Rambler. Rambler on saapunut kotiin ja uudessa syntyneen. Uuden maalin. Amerikan Rambler. Onko se nyt American Rambler? Sehän on. Oikea nimi, eikö se ole? American. American. Vai Rambler American. American 220, ihan just tarkkoja on. Ja auton onnellinen omistaja. Jo vuodesta, mikä se olikaan? 90-luvun puolivälistähän tämä taisi tulla. Milloin se muuten tuli ensimmäisen kerran sulle? Silloin, siitä se välillä oli pienen hetken poissa, mutta Okei. Sitten se 98 vuoden kesältä, niin se on ollut kyllä ihan sitten koko ajan. Ja nyt se on sitten saanut semmoisen värin, joka on varmaan lähimpänä alkuperäistä, mitä voi olla. Tätä koska väriä on metsästetty ja suuri kiitos maalarille, maalarin mestarille. Mikalle. Tämä on sinnikkyyden tulos ja nyt tämä on semmoinen, mitä minäkin muistan tämän auton alkuperäisessä värissä. Tämän lähemmäs todella hyvin alkuperäisin sävyinen. Tämän lähemmäs alkuperäistä on tosi vaikea nimittäin tässä autossa päästä.
kun sitä väriä ei enää tehdä. Se osoittautui jo hankalaksi silloin, kun 2000-luvun alussa tämä maalattiin ekan kerran. Mm. Ylimaalausta, niin ei oikein mitenkään se väri. Sitten se oli se toinen kerta, tuli aika violetti oli jo loppujen lopuksi. Niin, se rupesi jollain tavalla kääntymään violettiin siinä värin vanhentuissa. Että en tiedä sitten, mikä pigmentti siinä rupesi sitten sotkemaan sitä asiaa. Se oli alkuun kyllä parempi se väri ja lähempänä oikeeta, mutta ei näin hyvä. Joo. Mutta nyt on Rambler tosiaan tullut kotiin. Se on pikkusen riisutun näköinen vielä, koska se on just tullut maalaamosta ja siihen pitää laitella kaikki nuo vermeet paikolleen. No etuosan Mika on jo laittanut. Joo, ne ottaa nyt sieltäkin puuttuvilla pientä. Joo. Ja sitten on tää uistelua tiiossa. Ai että tää on ihana tää väri kyllä nyt. Tää on niin kaunis ja niin täydellisesti tehty. Pitää sanoa suuret kiitokset Mikalle. Kyllä maalarimestari on niin ihan oikeutettu nimi. Mitäs, kerrohan vähän tästä Ramblerista nyt. Kaikki ei välttämättä ole tätä hirveästi nähnyt. Onko tätä esitetty mitenkään joskus? Mutta se on muinoin varmaan ollut sen niihin vanhempiin videoihin, mitä ei nyt ole, niin siellä esittelyssä. Kyllähän tää on ollut, mutta ei ole nyt ollut pariin kesä oikeastaan juurikaan liikenteessä. Niin, tää on nyt ollut seissyt ja odottanut sitä, että... Mutta museokeipinen autohan tämä on. Tässä nyt sitä alkuperäisyyttä on koitettu vaalia ja koitettu pitää ylleen. Sillä tiimohan tää nyt on maalattukin, että saisi pysymään tämän siistinen ja alkuperäisen. Pisaroita on nyt tullut, kun on tää ilma tämmönen. Eilen oli vähän kosteekeli, kun toin tämän aapun. Niin. Toin tänne sydärettämään. Kuivamaan. Ei ole vielä kuivannut. Just tässä, kun jotta tähän pientiin, joka riittäisi paikalle. Niin. Onhan tässä amerikkalaista kiillottelujuttu vielä. On. Ja sisusta on jonkun verran pitää sitä puhista. Pölyne on, ja kun ei ole muutenkaan ollut paljon liikenteessä, mutta niin tämmönenhän tämä on sisältä. Onko vielä alkuperäiset kaikki nämä? Nämä oviverhoilut on alkuperäisiä. Joo. Pölyä on kyllä joka paikassa, mutta se on ihan ymmärrettävä homma. Lähdetään sitten keväällä ajelullekin tälle, mutta ei talvellahan myö etelä ajeta. Tosin siihen olet täällä käynyt vissiin talvella töissäkin ihan. Kyllä, minä täällä ajoin yhden talon esiintyvän polven. Joo. Mutta kyllä sillä talvellakin pärjäs. Niin, pääsi liikkeelle ihan milloin tarvitsi. Lämmetintäkään ei ollut tässä, tietääkseni. Ei lohkolämmetintä ei ole ollut ikinä. Joo. Tässä se uuppu. Ja kuitenkin lähti talvella käyntiin sitten ihan. Kyllä, ihan kovastakin pakkasesta, niin ei ollut ongelmia. Joo. Eikös tämä ole alun perään niin kuin Outokummun rakennusmestari Moision auto ollut? Tämä on alkuperäinen Outokumpulainen. Joo. Se on ihan uusta täältä lähti ollut tällä paikkakunnalla. Välillä vähän karkautui tuonne Savon puolelle, Tuusniemen puolelle, mutta... Ai että! Tuli sitten kuitenkin takaisin. No hyvä. Tää on tämmönen auto. Saiskohan sitä pienen ääni näytti? No niinku juhlan kunniaksi. Juhlan kunniaksi. Onko se On tänään niin presidentillinen päivä, niin... Oho. Kato, ei pysynyt käännössä. Ei pysynyt. No, tämä on nyt. Kyllä se pyörii. Eihän sitä paljon ole käytetty. Saattaa olla pientä vaikutusta sillekin, että bensat on 3 vuoden takaa. Niin. Kun edellisen kerran on tankat. Niin. Kyllä. Kyllähän tällä aina ollaan kesällä ajeltu, mutta nyt se on tosiaan pari kesää. Pari kesää, kun tää on jo seisymmenä. Pari kesää. Joo. Mutta ensi kesänä tällä varmasti taas ajellaan. Ja meillä on aina semmoinen perinne ollut, että kun täti tulee lahesta, niin sit me lähdetään uimaan sen kanssa tällä Ramblerilla, koska tätihän rakastaa näitä Amerikan autoja.
ne kun on sen nuoruutta. Kansapientä puhdistusoperaatio, mutta suurella kuutosellahan tää on 3.2 kuutoskone. Joo. Ja tälle oikein ahtaasti ahettuna tänne konehuoneeseen. Niin, mahtuisi vaikka toinen kone viereen. No näitä varmaan mahtuisi kaksi rinnakkoa, kun oikein sovittaisi. Niin, tämmönen on meidän jenkkiauto. Tai aarratsin sanoa, että eihän tää minun ole, mutta mielittössä saan kyytiä ottaa. Ja ajaakin. Ajaakin saan, niin olemme ajanutkin pääse. Hyvä autohan tää ajaa. Tää on itse asiassa ihan tuolla tienpeillä niin mukava, että tällä kun tuolle tielle lähtee, niin ajaa vaikka inaariin. Tällä on ihan kiva ajaa. Niin, tää on hirmu semmonen pehmeä. Tää ei yhtään vänkele eikä vetele mihinkään. Ihan tää on semmonen pehmeä istuskella tuolla sohvalla. Niin. Tässä on yksi vika, josta minä pidän. Se on se, että tässä ei ole turvavöitä, kun niitä ei sen ajan autossa ole vielä ollut. Niitä ei oo tässä. Meikäläinen tuntuu vähän niinku, että mistä pitäis kiinni. Niin. Sitä paitsi onhan tää aika hyvä kulkuneenkin. Niin. Siihen nähe. Saa sen ne vyökkis siihen, että ne haluut laittaa. Niin, mutta jos ne ei kuulu asiaan, niin miksi niitä laittais? Semmonen se on Rambler. Niin tota, Ramblerin kohdalla niin on taas uusi lehti kääntynyt kirjassa. Niin, tää on meille suuri päivä. Me on tätä odoteltu. Erittäinkin olemme odottaneet Ramblerin kotiin paluuta. Hmm. Ja nyt se on sitten siinä. Onpahan hyvästi aikaa tässä nyt vielä talvella niin viritelle kassalla tähän loput osat kiinni. Mutta varmaan mistä vielä jatkan tätä vähän keväällä. Pitää vähän käydä tuota puhisteluhommaa sitten tuossa kohan kelit lämpeä, niin jatkaa sitten se paremmin. Niin, on tuo penkki pitää. Se on pikkusen päässyt menemään tuosta kuskin puolelta semmoiset löttereksi. Niin, niin sitä on varmaan rungosta pettänyt joku kohta. Tuntuu, että siihen on tullut semmoinen huoma ryppy tuohon istunossaan. Tässä on oikastu. Niin on, niin sitä pitää varmaan kanssa vähän näin korjalla. Niin kun näkyy, niin se on vähän semmoinen. Kaikki tähän. Niin nyt on vielä ehjät ainakin ulkoisesti nuo kaikki verhot. On, ne on hirmu hyväthän nuo verhot muuten on. Penkin runko on vähän antanut jostain niin kotiin jälkeen. Tää vähän aukasta sitä ja katso. Pölyynehän tää on nyt. Totta kai kun on semmoisen hiontatyön tehnyt tuo. Se mikä on tälle, ihan väistämätöntä, että kun autolle pohjautuu, mutta eihän sitä pölyä joka paikassa. Mm, niin on. Mut on se nyt kyllä niin mukava. Kyllä tuo maalaus, niin kyllä se auto synnyttää uudestaan. Ei sitä pääse mihinkään. Ei sitä pääse mihinkään. Mennään vähän kauemmas tänne. Kato, osaisinko me kunnolla kuvaan teidät? Meidät vai teidät? Teidät. Auton kanssa teidät. Mutta on se. Olkoon tämä nyt sitten tämän meidän juhlan kunniaksi tämä Rambler. Rambler tässä ja tuota onnitellaan nyt sitten myös tätä USA:n uutta presidenttiä tässä samalla. Eli Bidenille suurta onnea tulevaan tehtävään, vaikka tuskinpa hän niin kuin tätä katsoo tätä meidän videoa, mutta joka tapauksessa. Vai mitä? Niin. Että Bidenille onnea. Onnea Bidenille. Toivottavasti asiat menee hyvin ja on hyvä presidentti. No varmasti on. Minä uskon kyllä. Hyvä presidentti on ja sellainen, joka tykkää eläimistä ja on muuten tämmöinen lämminhenkinen, niin eiköhän se homma ala korjaantumaan sielläkin päin. Kiitoksia kaikille teille ja katsojille tilaamisesta ja kanavan tilaamisesta ja katsomisesta. Ja meillä jatkuu tälleen autohommat ja konehommat niin kuin ennenkin. Ja muutkin hommat. Kiitoksia. Kiitoksia paljon kaikille.